Siellä Emma. Joo, punainen ja vihreä onkin varmaan ne, missä tää voisi laittaa vähän oikasta tuohon millainen rypys. Kato muuttaa. Mä annan tuossa. Mulla on kuminauhat. Autasikopas Jasmine tuosta reunasta? Ja he vetää pöydän. Ei pääse valamaan. No, joo, kyllä se siinä. Tai en mä tiedä mihin meidän käsiin. Miten se poliisi meni? Poliisi lähti ulos, mä sitä kysyin jo luvaa, niin se sanoi, että sen kun pesee. Joo, kun täällä pitäisi olla Lieksan kylässä jotakin. Niin se sanoi, että tämän keittiön pöydän vieressä. Onko pakko telittää sillä kirkkaalla valolla päin silmiä? Terve. Tulin persiissä niin sanotusti. Joo, mä haen sen autossa. Joo, ei mitään käydään vaikka siinä niin Haista Erkki vaan tulee. Mä en tiedä. Joo, mutta nehän menee. Joo, alle. Niin. Jokainen osti. Etkö mene? Pimeydessä aina. No sun pitää tarttua hanskaa. Et muuten saat mennä. Mutta muistathan varoa auto. Muistathan? Mä en mene autoon. Et varo. Et mene autotielle. Kävele tien reunassa. Ja pitää... Äläkä pyöri kauheasti lumihangessa, et kasvu. Muista, että sä oot ollut kipeänä. Ja muistat varoa kattoa. Tässä on kuva. Niin. Joo. Toinen oli sitten, kun vein taas tuonne Metsätähteen, niin vanha tuttava naapurille, niin puhuttiin sen syntymättä. Ne on osa, miten ne osaa. Kyllä vaan joku muukin se on sama. Mä vien nämä jo pois taas. Sieltä itse voi sanoa, että jää. Mä jätän nämä kaikki.
Kato kun tarvitsee tilaa muualle. Oli tämmönen touhukuva, kato Petrille. No. Tapahtuukin jotain täällä. Menis silmät sokeet. Älä hosu. Ovi auki. Elämme vielä. Ei meitä varmaan kuule muista tulee. Ei tapani tuu eikä riittää. Eikä Telle. Joo. Joensuuhun meni. Kuka? Ei kun tuo Telle. Jaa. Lasten luokse. Kanttori kohtaa ääni. Löytää äänen. Alta-armeessa jos olisi tämä ollut toissa päivänä, niin tämä täytyy olla senkään verran. Oli Kotalan mainos. Siellä on mun kaunimmat joulua Kotalan talolla 13. päivä. Niitä on joka vuonna. Mieles nuorena nousta suo, armas joulu jo kutsuu meitä, taasen muistojen suurten luo. Kylmä
voisiko nyt olla kelle talven säästä kun tuoksahtaa lämmin leuto ja henkesillä rinnan jäitä liuottaa. Syttyi siunattu joulutähti yöhön maailman raskaaseen. Hohde määrätön siitä lähti, vie on auona ihmisten. Kun se loistavi lasten teille, päivyy järvet ja kukkihaa. Kuusen kirkkaan luona heille, siitä onnea kaukoa. Ensimmäinen se olikin päivä. Onko se 4 euroa laitettiin, minäkin olen laittanut se itse. Ei vielä tappaa. 6 toiminta, sä 5 vaan käski. Joo, voinko sanoa, että loput keitetään kylätalolla. Oletteko te molemmat jo vastannut tuohon kyselyyn? Mä sen vastasin, mutta kun Eikö niin, siitä oli menikö puhe. se vai eikö se meni? Kyllä se varmaan ehkä meni. Mä otin paperiversio siitä sitten, mutta mä pistin sen roskikseen. Joo. Sitten tuli se vesikysely, mutta siellähän kysytään niin suusanallisesti ne asiat. Että Ai kysytä. sehän pitää kirjoittaa joka paikka. Ai jaa, mä ite käynyt katsomassa Mä sitä en ollenkaan. vitsinyt vastata, mä koostisesta. Joo. Mä aloitin sen kyllä. Joo. Mä en ole käynyt edes katsomassa sitä. Ei tiedä vaan jää sitten sen jälkeen. Vaan täällä pitäisi kirjoittaa. Johonkin kaupan tekijä. Jaa, se on oikein. Se voi olla kiva. Hänellä on vielä tämmöinen. Hei, kato näin ajattelin sen asian, että... Konia ei ole. Joo, ja paljon. 2 euroa. Mä kuulutan sen. Se pitää ottaa noita toisia koneja tuolla. Annatko sä ne hanskat? Kyllä se on pötypuhetta, että ei oo. Terve. Pitääköhän meidän mennä tuolla käymään, kun Moona huutaa mummoa niin kauheasti. No niin, on sille. Siinähän on käytännössä se tuosta järven kautta vai se, että kallioaluksella se on tehtyvä sitä esijohtajaa. Ei kukaan tekee sitä väkisin. Ei. Kumminkin hyppää edestakaisin aina. Ei. Vieläköhän sillä on siellä vielä. Tuon pojat tuolla esittelemässä siellä on sitä viemärihommua. Tulee teilleksi ensi vuonna. Joo, no eihän pakkoa, mutta meidän valmius tulee nyt siihen. Siinä on niin, katos, niin, sitten kun se menee tukkoon, niin... 50 metriä on, niin sitten olisi ollut sen
kippuja pois tuosta. Aha. Taitaa yhdestä kummasta lähteä. Aika hyvä. Sitten. Oi ja reunaa. Saman verran. No niin. Nyt meni. Sama ja. Nyt sitten pääsette heittämään uudestaan. Et saanut? Odotas. Sitten minä. Ei oo kassaa näitä. Tänne. Oliko siinä ennen sun heittos? Lydia! Mitä? Kauanko mun pitää näitä vielä keräillä? Älä vähän se aikaa. Ting. Ting. Minä. Mitähän savu täällä on? Tämä idea löysin silleen tuolta televisiosta, kun Keski-Euroopassa oli sellainen villisianmetsästys. Sitten siellä iltatilaisuudessa oli tämmöiset nuotiot tehty. Missäs ne on? Se on tuolla tien varsissa. Niin on siellä. Just on otsatukkakin niin hyvän mittainen. Joo, sellaista ei halua. Voi että miten ihana näkee. No niin, mutta sitten illalla. Mutta tuolta ei, toi oli se ilmoitus. Onks tää niinku pieni ambulanssi? Kato! Ei kato tässä. Kato, onko? Kato! Kato, toi on tossa ja toi on tuolla. Tää minkä me ajottiin tänne pihaan. Se on samanlainen, tai se on sama. Onks se niinku höök? On. Se on nykyään meidän höök. Hei! Mitä? Mitä? Tai hypäsi sun tuossakin. Me ollaan poistettu vähän karskia.
mökille, niin sitten myytte, niin sitten niin. Voi vaan tilaa. Mennään kymppikeveen. Miten meneekö sitä vielä? Saman väristä. Näyttämään ja... Moi! Ai! Sulla ottaa sitä mulle pipo? En. Pitäisikö meidän paikalle? Joo. Ehdottomasti hyvä idea.
tämä? Näistä saat valita. Näistä saat valita. Ei, kun ne on korkeita, ei se pyöri. Ei se pyöri. Eikö se pyöri tuolla heittovehkeellä? Noniin. Mikä sä otat näistä? Ota se kuvari vai? Toi. Niin. Se pyörii. Mikä sä otat? Vai tämmösen? Toi pyörii se, hyvin. tuo on hyvä, tuo. Se on omenapalasta. Äiti laittoi noin hienosti ne pyörii. Niin. Niistä saat valita nyt niistä 3. Hei. Minkä sä otat? Ota tämän. Pistä tämän näin se. Tähän menee lujaa. Noin. En mä tiedä mistä se on tullut, kun se on mettänpuolisella kädellä tekee kaikki tässä. Tekee oikealla. Ei, niin on nyt tekee oikealla. Niin on nyt Mikä tekee. sä otat? Saat ottaa sen Se, yhden. ota se. No, ota tämä näin kuvarissa. Tää on hyvä. Tai tämä. Ottaa tämän taskuun tämä. Vai? Luulen, että kato kun mä Vai saan tämä? jotain ryppäämään. Sä haluat sen. Sä haluat tämän vai? Ota toi. Ei, kato se on erikseen. Noniin, ota se. Kari on maksanut sen. Kiitos. Mä sain kyllä sen siitä. Kuitenkin eri. Se on matala kuitenkin. Täällä oli, katsotaan minkä näköisiä. Minkä näköisiä Petri löi. Kenenkä sä oot tullut täällä? Onko supia kasassa? Onko karhapuu vaikka? Eikö sä halua leikkiä tonttuleikkiä? Mitään tip-tap-juttuja? Eikö sä halua? Missäs ne meidän kaikki Ei me sitten mennä, jos et sä halua, niin ei äiti väkisin. joulupukin pikku asulaiset puuttuvat? Katsotaan sitten näitä. Tänne päin. No niin, Mona tulee ainakin. Nyt 2 on jo. Ja tosiaan saa sitten tällaisen muistoksi tällaisen ikkunaan laitettavan jouluaiheisen tarran. Tule vaan. Hyvä. Sieltä lisää tonttujoukkoja. No niin, rupeshan sieltä tulemaan porukkaa. Mä nyt en tiedä, mistä näitä mikin itse pois, mutta pitäisi aina sammuttaa toiseen mikin ajaksi. Karoliina. En tiedä missä. Karoliina ei yleensä on meillä aika. Mennään takaisin. Mona, älä mene. Tuoda hanskari, siihen voi jättää ihan. Eli no niin, meillähän on aika hyvä porukka täällä. Aletaan vaan sitten. Kyllä täällä on touhua ollut kummasti. Joo, autoja niin pirut. Joo. Minne ne joutuu? No niin, no se missä on Ai jaa, sä olet, joo. Pinnat kaikki niin piti lähteä liikkeelle. Oi. Keudulta missään on. Kato. No kyllä ne on suurin piirtein, ne on samalla kierroksella. Tämä on, toinen on vähän löysemmällä kuin toinen.
No niin. Milloin nämä arvot pitäisi itellä kuulemassa? Tähän ei pitäisi sieltä lähteä tietenkään. Ei oo. Mulla on noin pitkä päivä. Joo, se sieltä varmaan lenti, se on siellä jossain, mutta se toimii, kato. Se on tälleen. Osaako tää kukaan laulaa? Laita nousee ihanasti käsiä. Joo, jee! Mä luulen, että otettaisiko ensin tämä joulupuurakenne. Meillähän on todella hieno joulupuu rakennettu tuossa Nuorisoseuraan talon vieressä. Valot siihen on lahjoittanut. Kurssikeskus Valopilkku. Ja se on todella kalli. Nyt se vasta kallis onkin, kun siihen on satanut lunta. Ja se on ihan oikein semmoisen jouluisen näköinen. Pukkia vielä. Kokeillaanpas joulupukki laulua. Ja ääntä pitäisi saada sitten, että se kuuluu tuonne ulos asti. Joulupukki, joulupukki, vanha parta, vanha ukki, eikö tahto aina selkää, vaikka tänne emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, kalakki, kansanuttu, täällä on myöskin kiltit lapset, siltä silmät silkuvat.
jotain ihmeellistä ilmassa. Miten tämä ei vieläkään toimi? Näkyykö siellä edes mitään poroja vielä? Kyllä lunta ainakin pitäisi olla tarpeeksi. Ei taida kyllä vielä näkyy. Ja nyt ei ollut ainakaan siinä vika, etteikö olisi ääntä ollut. Toi kuuluu kyllä ihan varmasti tuonne ylös Pakkalanmäelle asti. Mutta ei tässä auta mikä. Nyt pitää vielä yksi kerta kokeilla. Josko se nyt tulisi. Otetaan vielä tää joulupukki. Ja ääntä sitten taas. Joulupukki, joulupukki, vanha lukki, eikä polta paina selkää, kärpätämme meille pelkää. Onpa meille vanha tuttu, ukalakki, karhanuttu, täällä on myöskin kylkikapset, silmät, silmukapset. Tuolla jotain punaista näkyy tuolla Kauppalanmäellä jo. Siinä on tuossa Kauppalanmäellä on jotain punaista jo näkyy. Joulupukki, joulupukki, vanha ukki, eikä taakkaa paina selkää, kärpätämme emme pelkää. Onhan meille vanha tuttu, ukalakki, karhanuttu, täällä on myöskin kilpikapset, kirkassilmät, silmukapset. Se joulupukki vihdoinkin tuli. Me ollaan laulettu täällä punaisena. Tervetuloa. Aina. Saa joulupukilta karkkia. Menkää vaan ottamaan. Ja sitten voi samalla sanoa, jos toivoo jotain, niin voi sanoa joulupukille, mitä haluaa joululahjaksi. Kuinka on pitkällä näitä piisaa? Ottaako se vuori? Käsi ylös, kuka haluaa kaikki vielä. Vielä on karkkia, jota haluaa. Okei, no sinä sanoit. Onko joku, joka ei ole vielä saanut karkkia? Käsi ylös. Käsi ylös, kuka ei ole saanut karkkia. Kiitos. Kiitoksia joulupukki. Oothan saanut mun kirjeen. Kiva. Liian paljon oli tullut. Ei. No mä ajattelin, että ainakin jotakin saa, kun pistää monta toivomista. Onko lapsen mielisiä? No niin, käsi ylös, kuka vielä haluaa. Nämä on oikein omat karkkeja. Nämä on tosi hyviä. Jaha, toi ole hyvä. Alankuvoja linssi, mikä se oli? Se oli kai. Onko sitä sinipukuinen nuori mies siinä opesuussa jo saanut karkkiin? No, maistuisiko toinen?
Ovesta tulee lisää vissiin lapsia ulkoa, eli nyt olisi tarpeille. Jäikö sinne palotaululle paljon lapsia? Poliisi valvoo, poliisi. Jäikö palotaululle paljon lapsia? Selviääkö sitä karkilla? Mitä? No kiitos, kiitos. Vähän tuomio on ollutkin. Miehet on ollut niin nopeasti. Mites tämä on toinen linssi täällä. No. Se on tossa. Kyllä. Siinä lahjoittamassa jouluvalon ketjussa. Terve. Sitten taputetaan. Pihlajaveden historian ensimmäinen joulukatu. No niin, nyt Pukki toivoo, että me laulettais jotain. Laulettaisiko tää Tuikit tuikit Tähtönen? Sen osaa kaikki. Ettekö osaakin? Ja sit se leikki. Okei. Kiitos, oli vähän vaisu. Teistä lähtee enemmänkin ääntä, me kokeiltiin. Nyt lauletaan niin, että oikein kuuluu tonne ulos asti. Uudestaan Tuikit tuikit Tähtönen. Mitä mä sanon, kyllä näistä täältä lähtee. Nyt vielä taputetaan Pukille ja sitten toivotetaan Pukille turvallista kotimatkaa Jorma-Kengille. Hei Pukki. Toivottavasti me nähdään sitten. No niin, kuinka moni haluaa, että Pukki tulee aattona käymään? Käsi ylös. Kuinka moni haluaa, että Pukki tulee? Okei, on hyvä kyllä kaikki. Monta kohdetta on siihen, että Pukki tulee? Hyvää jouluodotusta. Nähdään aattona. Kuka tietää, monta kohdetta on siihen, että joulupukki... Ai teette vielä laskea. Mä laskin 17 yötä on, että joulupukki tulee. Mä oon ottanut laskemisen jo syyskuussa. Se oli kiva nyt sitten, että joulupukki kävi. Seuraavaksi me odotetaan. Odottaa vähän. Ei se tiedä missä on. Ei, mutta tuo kultainen loote tuosta, mutta joku toinenkin on mennyt. Se on ainakin Tarvainen. Kenen? Viitarannan isä. Niin, Oli se toinen koira. Mikä se toinen koira on? Sehän oli vähän lehdessä toinen koira. Nyt se oli jossain... Missä asti se oli? Se Kalvonen. Pieksämäellä. Ja Pieksämäellä. Niin, Pieksämäellä, joo se puhukin.
Tarvanin kanssa, että tää oli tälle Alpa-haarakselle jo toinen. Niin, mutta mä en huomannut kysymättä Ilolla sitä sanoa. Onko se täällä jossakin? Hei, nyt on vielä ihan viimeiset mahdollisuudet ostaa arpoja. Joka haluaa arpoja, niin menee tänne Kouranan Markun luokse rahan kanssa. Vielä on noin 5 minuuttia. Siis täällä on kahvinkeittimiä ja täällä on kaiken näköisiä työkaluja ja karvanappuja ja hanskoja ja kattuja ja kynttilöitä ja tuikkuja ja ensiapupakkausta, villalankaa. Sitten on pipoja, huilia ja tuossa on toi laatikko täynnä kaikkea. Romukauppias, Jumalan armosta huolimatta. Helge Lahtinen, hän kävi tuomassa näitä. Se Thaimaan lahjakortti. Katsotaan, mikä täällä on. Lahjakortti, aivan ihana. Tämmönen pieni. Ota sieltä yksi sukka sille. Juhlakinkku, luuton juhlakinkku. Ja tää on varmaan 10 kiloa. Joo, siis tää on se pääpalkinto, juhlakinkku. Täällä ihmiset haluaa ostaa arpoja ihan mieletön. Jaa, no niin, ostakaa. Ostakaa nyt vielä, hei tästä lähtee kohta kinkku. 10 kilon luuton juhlakinkku. Arvo noin 200, ainakin 200 euroa. Ei, kinkku arvotaan ihan ensimmäisenä. Jos nyt on 2 euroa taskupohjalla, niin se kannattaa laittaa arpan. Vielä parempi on, niin tulee 3-kertainen mahdollisuus voittaa, jos on 5. 5 saa 3 arpaa. Sitten kun 3, 2, 1, nyt! Ja arpajaiset lähtee käyntiin. Ensimmäisenä arvomme juhlakinkun 10 kiloa. Arvo on mittaamaton. Eli se menee keltaiselle. Ai niin, on 2 keltaista väriä. Tämä on vaalean keltainen sarja G numero 26. Sarja G numero 26. Maisa.
Maisa toimii, Maisa toimii arpojen ostajien asiamiehenä. Kyllä, numero 26. Sirkka Öhman ei ole paikalla, on jättänyt nimensä ja puhelinnumeronsa. Laitetaanko se kuulkaa tänne? Annetaanko Maisalle se? Okei, no niin. Sirkka Öhman, onnellinen kinkunomistaja. Seuraavana tulee lahjakortti pappilan pitoihin, joululounas. 13. päivästä 20. minun mä katson, 20. ja jotain. Joululounalle joka päivä kello 11-14.30, 21.12. asti, eli 13. päivästä. Ja se menee punaraitainen sarja H niin kuin Hannu, Hanhi, numero 23. Punaraitainen H23 ja Sinikka. No niin, ei muuta kuin mä lähden sun mukaan. Tää on 2 hengelle. Pappilan pitoihin. Pitää paikkansa. Kiitoksia. Sitten